Hyvää huomenta päivää vlogin. Vlogmasin 7. jaksoon. Eilen itsenäisyyspäivänä joulukalenterista tuli tällainen villimustikka suklaalevy. Onko ihan mietitty itsenäisyyspäivän kunniaksi tää mustikkahomma? En tiedä. Ehkä avataan tää päivän kalenteri. Seuraavan kertaan. Näin isoja ihania. Onkohan ne bananaaneja? Oh, siis would you look at this? Maistetaanko? Tää on chewy. Tää ei oo banaania. Tää maku on ihan kuin joulu. Niinku lapsuuden joulu. Mulla ei oo mitään hajua, mikä se sisällys on. Mutta mä maistuu vähän niinku vaahtokarkille. Ehkä. Vahtokarkki ja nukaan sekoitus. Ja sitten tää suklaakuortus. Moi. Mulla on tänään viimeinen balettitunti ennen joululomaa. Ja mä ajattelin, että me voitais yhdessä vaikka, jos haluat liittyä seuraan, niin vähän aikaa, ihan semmonen 5 minuuttia tai alle, niin venytellä tässä vähän sen. Ihan silleen kehoa kuunnellen intuitiivisesti, että ei tarvii mitään ajatella, että tekee samoin niin kuin mitä mä teen. Lähtee niin kuin tunnustelemaan vähän sitä kehoa, niin kuin vaikka tälleen pitkittäisessä suunnassa, miten pääsen. Koitan tunnustelemaan, että sielläkään. Ja no kun hengittää, niin hengittäis sinne syvimpiin jumeihin asti sillä tilaa. Ja ulos hengityksellä vaan niinku työntää sen kaiken niinku ulos. Et eikö käy vähän kehoa läpi, että mitkä paikat tuntuu kaikista jumisimmillä. Ja sillä, että ne niinku kaipaa sitä venyttelyä. Sitten niinku vaan seuraa sitä liikettä. Mikä tuntuu hyvällä ja mikä tuntuu tarpeellisella.
Nyt mun pitäis kyllä lähteä jo sinne kävelee tonne tunnille. Mika kerta ennen joululomaa sieltä ja eikö mulla vähän tämmöset vähän niinku juhlallisemmat vaatteet, tämmönen puff, mekkoja tai hameja. Tämä on kiva tyyli. Mä oon nyt täällä metsäpolulla, metsätiellä, matkalla kaupungin keskustaan balettitunnille. Joku ihminen tuli tuolla äsken vastaan. On se vähän erikoista. Varmaan nähdään mut silleen kuvaa sivukuu kameralla. Mut loppupeleissä mua ei silleen niinku häirinny kauheesti. Et kunhanpa vaan saan tehdä mitä mä niinku teen. Se on mulle tärkeintä. Ja sit annan kaikkien toisten olla myös vapaasti omia. Mä ajattelin ihan kontrastin vuoksi mainita, että jos te kuvittelette, että mun elämä on pelkkää balettituntia ja joulusoppailua, vaikka se on hyvin paljon sellaista, ja siihen suuntaan mä haluan rakentaa mun elämääni, mutta on se myös niinku niitä tavallaan niinku, no vaikeampia asioita myös. Niin esimerkkinä nyt vaan se, että vaikka se on tällaista hauskaa keijukaisen elämää, niin kyllä mä silti tänään esimerkiksi kävin keskustelun mun mielenterveysasioista ja niistä kartoitettiin ja ihan niinku työhakemuksia pitää laittaa ja tällä, että vaikka mä oon siellä kurssilla, mutta niinku pitää silti esim. Hakea töitä ja aina ei oo kaikkea motivaatioa ja sen sellaista. Koitetaan ilahtua näistä pikkuasioista, tällaisista jouluvaloista ja muista. Alanko mä tekee sillä, että mä julkaisen nää vlogmasit aina seuraavan aamuna. Niin kun mä oon nyt huomannut, että monet muut tekee sillä. Ja se olisi ehkä helpompi. Ei mun tarvi nopea koittaa editoida aina niin kuin samaksi illaksi. Mutta et jos tää tulee nyt 7. päivän vlogi 8. päivän aamuna, niin sit mä oon tehnyt sillä. Toivottavasti ette nyt sit jää ihmettelemään, Where she at? Niin tässä mä oon. Mutta täällä on varmaan jo 7. päivän iltaan, että ihan vaan tiedoksi, että jatkoa ajatellaan, saatan laittaa sit vasta aamulla. Mut hei. Kiitos, että olit tänään mukana mun viimeisen vuoden viimeisen palettipäivänä. Ja kävin tossa vielä ruokakaupalaitinkaan ja silleen, niin nyt pitää alkaa ehkä tiskaa vielä nopea ja syömään ja tanssia pitää tanssia. Ei saa unohtaa sitä. Että kiitos seurasta ja hyvää yötä.